Mokkamaa on kahviin, teehen ja suklaaseen erikoistunut herkkupuoti, joka sijaitsee kävelykadulla Joensuun ydinkeskustassa. Mokkamaassa on myös kahvihuone, jossa voit siemaista kahvit paikan päällä. Mokkamaan erikoisuuksia ovat Suomessa mokkamestareiden käsin pahtamat erikoiskahvit sekä belgialaiset käsin valmistetut Valentino-suklaakonvehdit. Myynnissä on myös arvostetut kultasuklaan käsin tehdyt suklaat sekä allergiaystävälliset Tammenbergin suklaaherkut. Teevalikoima on Itä-Suomen laajin. Tuotteita voi tilata myös ympäri Suomen. Rentoudu kahvin, teen ja laadukkaiden suklaaherkkujen parissa. www.mokkamaa.fi